Nythän me ollaan siis kerta kaikkiaan, niin me ollaan siis erikoisen asian äärellä. Tässä on niinku tuotantokuviot, hyvin erikoisia. Niitä on touhuttu ihan omalla tavallaan, joka on minusta hatunnoston arvoinen asia. Siksi toiseksi tämä tarina on myös sellainen aika vänkä. Ei tule ihan heti vastaan. Ei ole kukaan hei nakkenakuteessa tällaisia juttuja, että nyt kannattaa odottaa ja pidetään peukkua.